Rangaistus viidellä pelaajalla numero 45 Kristallin Hietala. Syy kampitus. Peliaika 2:03. Thank you.
što nam je djelice? Da, ono da što fejci, misli tam što piše nada, da. A kto tam? Ženja tam. Kaća tam. Što? Da pokazati što? Vom gdje. Zbog. Thank you.
tasoittaa. Vaalitekijä numero 29, Samu Lukka, oppilaita 10.20.
ensimmäisen erän viiden peliminuutin. Yourself. Ah!
Thank you.
Yes, Bonnie. Bonnie, thank you.
Sitten mä kaamelen tänne, mä voin.
Ja turnauskello on tällä hetkellä 9.50. Kyseinen ottelu päättyy tähän.